Ja tervetuloa uuden videon pariin, tää Radin 25, ja tänään jatketaan siihen, mihin viimeksi jäätin tässä Sonic Mania-sarjassa, eli tänne Chemical Plantiin. Viime jaksossa tosiaan päätettiin sitä, että mennään tonne pelattaan Green Hill läpi, ja nyt tässä jaksossa tarkoitus pelata sitten tämä, just tämä toinen, eli tämä Chemical Plant läpi, että se on taas se kaksi kenttää todennäköisesti, riippuu vähän miten pitkään kestää, mutta niin. Chemical Plant, se oli tosta Sonic 2, että sieltä se on ihan mukava. Chemical Plant on ollut aika, no Generationsissa oli aika mukava kenttä, mutta niinku kakkosessa se ei oikein ollut, kun just se oli kiva noista 3D-kentissä. Tätä pitäisi tänne pystyä mennä, joo. Koska niinku just nämä vesiesteet, nämä on vähän rasittavia. Ja tässähän se piti mennäkin. Me oli jo silleen, että eikö tästä mukaan päässy. Ja sanon suoraan jo tähän niinku miksi en ole, jos te olette vastaillut siellä kommenteissa sitä leikkaamattomia näihin eka jakson jälkeen, niin mä kuvaan tähän suoraan jo heti putkeen sitä, kun eka jakso loppui, että tää voisi olla vähän, että mä saatan kuvata tälle muutamia jaksoja putkeen, koska se olisi vähän, se olisi muuten aika vähän pikkuinen sessio, kun pelaa, niin näitä on kiva varmaan kuvata tällä ja muistaa ehkä vähän, mitä viimeksi on käynyt. Mutta tähänkin videoon saa kertoa, että leikkaamattomia vai, että leikkaanko vai, että enkö leikkaa, että niitä saa todellakin kertoa, että haluuko nähdä semmosia. Nyt ollaan tässä ehkä ärsyttävimmissä kohdassa, mitä voi koskaan olla. Koska tässä pitäisi aika nopeasti päästä tonne veden pinnan yläpuolelle. Okei, no me päästiin jo. Tästä, että tuli tommonen taso. Sen takia mä vähän hidastelin, koska mä muistelin, että tässä tulee oikeasti joku tommonen. No. Koska mä en halua tippua tonne veteen. Mä en oo ylimääräistä aikaa tuolla vedessä. Mä haluan olla vaan sen ajan, mitä pitää olla. Mä en halua mennä sinne niinku olemaan enempää aikaa siellä. Nimittäin en tykkää niistä vedestä oikeasti yhtään. Joillakin tapauksissa nämä yksi video ei välttämättä ole mikään pitkä, että tääkin jos me oikeasti vedetään nopeasti se yksi kenttä läpi, niin se ei välttämättä tule olemaan mikään kauhean pitkä video. Että tää on myös tämmönen lyhyt sarja, missä voi olla vähän pitempiä, vähän lyhyempiä videoita. Mennään taas tonne bonusleveliin. Yritetään vaikka joka jaksossa käydä ainakin yksi bonuslevel läpi. Ja tässä näitä on 100. Joo, siis mä en varmaan ekassa jaksossa kertoa, että punaisiin ei saa osua, koska muuten se loppuu tähän suoraan. Ja se ei sitten muuttunutkaan kolikoiksi. Mut niin, punaisiin ei siis saa osua, nyt tosta varmaan näittekin suoraan. Okei, mä olen jo bossissa. Itse kun muistais, mitä pitää tehdä. Ainakin varro varmaan tota. Joo, tää oli tää. Älä tuu tänne enempää. Eiku aa. Siihen. Aika hyvin saatiin jo tehty 4 hittiä. Se on aika hyvin. Nyt pysytään täällä kulmassa vaan, niin sen ei pitäisi tulla tänne. No, se oli aika helppo. Tätä vähän skorea. En tiedä mitä täällä kyllä tekee tässä pelissä, mutta se on vaan, että mitä isompi skore, niin sitä aina, jos haluaa pelata tämän pelin uudestaan, niin yritetään vaan saada isomman skoreen tässä pelissä. Joo, voisi nyt lopettaa, että ei nyt ihan koko aika Time bonus 1000, ring bonus 200, no tosiaan, koska vaan saatiin 200, eikö kaksi ringiä, niin ja tästä tää on hyvä, että nää jatkuu tälleen vähän periaatteessa niinku suoraan, että ei tarvi mitään loading screenia taas. Oota. Nyt toi muuttuu kai vihreeks. Vai turkoiseks, kun se on?
Tää on vihreä. Tää kai on tämmöstä vähän koi kimposampaa, että joo. Tää on just tämmönen, että tuo pompahtaa vähän korkeammalle kuin mitä toi tämä. Tää on yli vähän kolikkoja tai sormuksia. Sitten mennään kimpun. Ja nää on näitä tämmösiä hienoja DNA. Tai en mä edes tiedä mitä ne on, mutta tommosia kivoja. Me ei kyllä mennyt tohon putkeen, mutta no. Mikäs siinä? Kiva, jos päästäis vaikka, löydettäis täältä vaikka joku bonusleveli. Semmonen nimittäin ois ihan mukava. Ei! Mä just taisin, eihän noita voi kerätä. Mä koko ajan unohtaisin, että Dr. Eggman juttuja ei kannata ottaa, koska niistä just menettää kolikot. Sitten mennään tässä hirmu nopeeta. Mikä vaan hakke tuolta toi? No ei käy. Tää on tää vesikupla. Hieno. Vau. Wow. Menetettiin sitten heti. Noni. Siihen. Hankitaan tästä vihreätä. Tuolla oli checkpointti. Käydään se hakee. Minne mun pitää mennä? Ah. Oi, tommonen sininen ringi. Mä en vieläkään oikein tiedä, mitä nää tekee. Se olisi kyllä kiva, jos saas niinku saa selvitetty, mitä toi sininen ringulla tekee, koska... Se olisi varmaan aika... tärkeetä, että saat tietää. Ui... Taas mennään tommoseen hieno pyörivään rinkulaan. Hoi ja pojoin. Ei vitsi, olisi pitänyt. Eiks täs, mä muistan, jos mä oikein muistan, niin mä pystyn vielä osumaan niihin. Jos vaan sitten menisi sinne. Sitten poing. Otetaan tosta taas toi. Päästään helpom... Vau. Wow. Se olikin, että vaan tänne. Ei vitsi, olisi kyllä kiva löytää se bonus level taas. Koska niitä on aina kiva pelata. Ei tonne, ei saanut mennä. Eiku A, ne on tommosia isompia noi. Voinko mä ottaa yhden edessä? Ja ne on tommosia isompia noi. Et niitä on tai helpompi kai saa itellen. Minne mun pitää mennä? Pitääks mun mennä tästä ylös? No pitää. Siitä vähän kolikkoa taas. Sitten mennään pyörien. Oi, oo. Oh. Nopea pois, pois. Huh. Ois ollut vähän ärsyttävä, jos ois osunut siihen. Saat just achievementti, superstar. Ei, tää on taas tätä Tetris-juttua. Elikkä tää pitää aika hyvin. Tää ei nimittäin oo mitään, ainakaan ite en oikein kauheasti tykkää tästä, miten näin päin. Nyt se pitäisi mennä rikki. Joo. Meillä on aika hyvin nyt tota saatu. Okei, me saattiin muusta tommonen. Nyt pitäisi tulla sininen. Okei, nyt saatte ihan mukava. Saattiin sille tommonen pieni este. Ja me ollaan saatu sille vähän noita mustia, että... Se on huono sille, mutta...
Kyllä meinkin pitää vähän nyt tän... Ei vitsi, nyt tulis kokonaan näitä sinisiä. Laitetaan tänne kulmaan, koska... Vitsi, me on taas punaisia. Oi että! Aika paha veti Eggman. Ei. Mä vähän pahan pelkän, että me saatetaan ehkä tää nyt kusta jopa. Ota se, jes. Olisiko keltainen? Voisiko nyt välillä tulla keltainen? Me saattais keltaista sitten mitään aikaa. Ei. Tää voi sanoa, että aika GG. Me nyt vähän... Kusti... Mitä? Aijaa, me voitettiinkin se. En mä sitten tiedä, onks toi sitten, että aina läpäisee ton? En tiedä yhtään, mutta... Niin, läpi kakkonen ollaan pelattu. Ja nyt taas täyttää tulla tämmönen... Minnes me seuraavan kerran mennään? Studiopolikseen. No tää vedetään sitten taas jälleen kerran ensi jaksossa, että... Kiitos, jos katsoitte tämän Chemical Plant-jakson. Pistäkää tykkäyksiä, jos tykkäsitte, kertokaa vielä kerran, että haluatteko niitä, että mä leikkaan näitä videoita vai että jätän leikkaamattomaksi. Kertokaa siellä kommenttikentässä sitä. Mutti, se oli Radio 25, me nähdään seuraavan videon parissa. Heipä hei!